come on, man. Run! Let's get mind. Some bloody skills, god damn it! Niin, mä olin kiven takana, mä en nähnyt mitään vihollisen sniipan kiven läpi. Osuin. Ei, Matti, jos mä leen... Matti! En mä tuu sun kyytiin. Miksen? Koska sun tän veneenkin ajaminen oli niin surkea. No kokeilepa, ei sitten. Miks tahtis oikein ammut nelat? Mä en osa tänne millään. Mä saan äsken yli 300 marksan tilannetta näytä. Oh my god! Oliks Frapsi päällä? On koko ajan.